Heippa kaikki katselijat, me olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan uutta läpipeluuta. Teitin tuossa joku aika sitten tosiaan äänestyksen Discordin ja Instagramin puolella ja melko selkein tuloksin, että sitten valittiin tämän Lego Harry Potter 1-4 mun kanavan seuraavaksi pelailuksi. Ja voi että nyt puhutaan kyllä isosta asiasta. Harry Potterhan siis perustuu J.K. Rowlingin samannimiseen kirjasarjaan, kuten nyt varmaan kaikki tiesi, ja tässä 2000-luvun alkupuolella tästä Harry Potterista on noussut siis ihan valtavanlainen kulttuuri-ilmiö. Alkuperäiset kirjat on kääntynyt elokuvien, pelien ja myöhemmin jopa näytelmän muotoon, ja onkin itse asiassa ihan ilo, että valkkasit tämän pelin, koska siitä on tosi pitkä aika, kun minä olen viimeksi pelannut Lego Harry Potteria. Tämä on siis mulle lapsuudesta tosi nostalginen peli, erityisesti tämä 1-4, joka me aloitetaan nyt tosiaan pelaamaan. Ja siis olen pelannut tätä ennen, ei missään nimessä ole blind-läpipeluu, mikä on hyvä asia, koska se on aina mulle haasteellinen homma. Blind-läpipeluiden suunnittelu on muu vastaava, mutta en ole ihan muistaakseni 100% tätä peliä mennyt ennen. En ole varma, meinkö nytkään, katsotaan sitä läpipeluun edistyessä, mutta Harry Potterithan on siis mulle ehkä kaikkein tutuimpia kirjoina, koska tämä on itse asiassa ensimmäinen kirjasarja, mitä mä oon ikinä lukenut, ja näissä on siis äärimmäisen ihanaa se, että näissä siis kaikissa kirjoissa on mun mielestä jotenkin tavallaan kliseisesti sanottuna hyvin maaginen tunnelma. Pistin tosiaan tästä tämän pelin käyntiin. Mä en yritäkään selittää tätä tarinaa mitenkään tarkasti, koska jokainen, joka nyt on joskus edes perehtynyt Harry Potteriin, niin todennäköisesti suurin piirtein tietää, mistä näistä on, missä näistä peleissä on kyse. Mä tosiaan voin näyttää, mä pelailen tätä Nintendo Switchin Harry Potter Collection-versiota. Se varmaan näkyy aivan umpisurkeasti, koska mulla on kamera säädettynä kuvaamaan mun naamaa. Mutta tosiaan, on siis, kuten tuossa sanoinkin, niin ihan hitsi innoissani, koska siis kun mä tosiaan ton Switch-version saan joskus joululahjaksi, vai synttärilahjaksi, en nyt tarkalleen enää muista, niin siis mä pelasin ainakin ton Lego Harry Potter 1-4 kertaalleen läpi, mutta mä menin sen semmoisella kunnon rushausmoodilla, enkä keskittynyt oikeastaan mihinkään, joten mulla ei hirveästi edes ole muistoja tästä pelistä, mikä on tavallaan tosi omituista, koska siis on tiettyjä pätkiä, jotka mä muistan ihan älyttömän hyvin, joku tietyt tasot, joissa mä oon varmaan ollut jumissa pienenä ihan liikaa, mutta sitten on paljon semmoista, josta mä en muista niin kuin oikeastaan ollenkaan tästä pelistä, ja sen takia onkin hienoa päästä sukeltamaan tämän seikkailun ääreen jälleen kerran. Koska siis siitä on myös hyvin pitkä aika, kun mä oon viimeksi lukenut niitä Harry Potter-kirjoja, saatika kattonut elokuvia. Mä oon joskus tainnut sen, tai no en vain joskus, vaan sen Harry Potter ja viisasten kiven, eli ensimmäinen niistä Harry Potter-kirjoista, niin sen elokuvan mä oon kattonut äärimmäisen monesti. Mä oon kattonut sen tyyliin varmaan siis 5 tai 6, koska se on kyllä semmonen kunnon klassikkoelokuva, ja siitä tulee aina tosi lämmin fiilis, kun saa nähdä sen leffan. Ja se, missä tää peli onnistuu mun mielestä Lego-pelinä ehkä niinku kaikista parhaiten muista Lego-peleistä, on se, että siis tää onnistuu tiivistämään Harry Potterin välillä jopa aika tämmösen pitkäveteisenkin tarinan tosi lyhyen. Niinku vaikka siis tää alkukatseeni, miten Harry pääsee tänne tylypahkaan, tää kirjehomma ja kaikki vastaava, niin siis tää on suoraan niinku kirjojen sivulta. Elokuvissakin se oli toteutettu jo tosi hyvin, mutta mun mielestä tämä peli tiivistää tämän vielä pikkusen paremmin. Kaikista ihanimman tästä alkuperäisestä Lego Harry Potter 1-4 tekee vielä se, että tässä ei ole minkään maailman ääninäyttelyä tietenkään. Että nämä hahmojen kaikki ääntelehtimiset on tuommoista, että niin kuin, tai mitä se nyt pitäisikään, kun te kuulette. Nämä ei tosiaan puhu nämä hahmot, mikä on hienoa. Siitä kiistellään monesti, että onko Lego-pelit parempia niin kuin puhuttuna vai äänenäyteltynä vai tämmöisenä perusyristyinä, miten se nyt pitäisikään sanoa. Saatte muuten pistää mielipiteeni siitä kommenttikenttään. Ja kertokaa myös samalla, että onko tämä Lego Harry Potter teille niin kuin sarjana, miten tuttu. Ootteko perehtyneet näihin peleihin? Tämä on siis, mä monesti on aina miettinyt, että onko tämä niin kuin ensimmäisiä, tai ihan ensimmäinen Lego-peli jopa, jota mä oon pelannut. Mutta mä muistelisin, että ihan eka Lego-peli, jota mä oon niinku koskaan pelannut, on se Jones 2, josta mä tein itse asiassa ihan vasta läpipeluun. Se oli se viime kertainen läpipelu. Ja siis tietenkin Harry Potterissahan nämä taikasauvat on niinku se juttu. Musta tuntuu, että Harry Potter on tuonut taikasauvat ihan kunnolla muutin. Että varsinkin pienenä mä muistan, että oli siis niin kova Harry Potter-fani pienenä, että mä oon tuosta mun lähimettästä hakenut siis varmaan 100 erilaista keppiä, sitten pitänyt niillä kaikkia tätä Harry Potter-loitsuja perässä osaamatta tietenkään englantia tai muuta vastaavaa. Ja siis mun mielestä tässä pelissä on ehkä kaikkein mukavin tää niinku kiinnitysmekaniikka, koska kun painaa tätä tavallaan niinku tähtäysnäppäintä pohjassa, niin tässä pystyy kiinnittämään niinku huomion aina johonkin yhteen asiaan.
Ja se on hienoa, koska siis esimerkiksi Indiana Jones 2:ssahan ja kaikissa myöhemmissäkin Lego-peleissä on se täysin sama ominaisuus, mutta se on ihan turha, sillä ei niinku sinänsä tee mitään, eikä se tuo samanlaista fiilistä. Mutta Harry Potterissa, kun siis jokaista hahmoa, mä muuten vaihan tuohon Hagridin kohta, niin siis kaikkia näitä vuotavan, olihan tää muuten vuotava noiden kattila, Magic Beans, tää on tosiaan tämän tason nimi, mutta tämän paikan nimi on mun mielestä vuotava noiden kattila, niin siis pienenä mun mielestä aivan parasta oli, kun siis tässä pelissä pystyy käytännössä katsoa joka ikistä hahmoa, joka täällä vaan on, niin näitä pystyy heiluttelemaan ja heittelemään ympäri ja muuta vastaavasti, niitä kaikkia loitsuja voi kokeilla siihen. Se on siis vaan niinku, Harry Potter-maailma on just semmonen niinku, varsinkin mulle semmonen, että kaikki automatisoidaan ja taulut puhuu, kuten tässä varmaan vuotuvassa noiden kattilassa, jossa me nyt siis paikkana ollaan. Täällä ei muuten ole vielä yhtään liikkuvaa taulua, mutta siis just, että niinku ovet avautuu itsestään taikasauvan heilautuksella ja astiat menee automaattisesti tiskiin ja siis muuta vastaavaa, on vaan tosi niinku, mulle tulee aivan hirveän lämmin fiilis siitä, kun mä pelaan näitä Harry Potter-pelejä. Ne on vaan siis hyviä. Ja siis nyt puhun näistä Lego Harry Potterista. Harry Potteristahan on tehty siis monia muitakin pelejä. Muun muassa PlayStation 1 on julkaistu ainakin 2 kappaletta. En ole itse asiassa ihan varma, onko julkaistu enemmän, mutta Leikka 1 on julkaistu niitä. Herra ties kuinka kamalia niitä Harry Potter-pelejähän siis niin kuin niin realistisilla grafiikoilla kuin Leikka 1 nyt vaan pystyi olemaan, mutta että siis ei kuitenkaan ollut. Ei kuitenkaan ollut mitään tuota, ei siis ollut Lego-pelejä, mutta ne suomidupatut kamalat Harry Potter-pelit on tullut Pleikka 1, ne on kans kyllä, ne on oma juttunsa, mutta siis tää Lego-versio on mun mielestä tosi niinku hyvä, tää ei oo silleen niinku edes köykäisellä tavalla pelkästään hyvä, vaan tää on oikeasti ihan hyvä peli. Toki tässä on kaikki vanhojen Lego-pelien kliseet, tai kaikki vanhat Lego-pelien kliseet, että rahaa täytyy kerätä hirveästi, ja tasot nyt on enemmän tai vähemmän putkijuoksuja, mutta mun mielestä tässä osataan mallintaa tää Harry Potterin toisinaan jopa tosi monimutkainen maailma hyvin, koska J.K. Rowling oli minun mielestä, ja on yhä, tosi taitava kirjoittamaan, siitä voi toki sitten olla montaa mieltä, että miten hyvää maailma tai hahmorakennusta näissä Harry Pottereissa on, mutta itsellä kun on niin voimakas nostalgia siihen näihin, niin mä en osaa valittaa oikeasti. Toki on siis, on olemassa, tai onhan osa Harry Potterista huonompia minunkin mielestä, että esimerkiksi, jos nyt tässä saman tien käydään koko läpipelun oleellisemmat asiat läpi, niin näitä voidaan sitten toistaa seuraavissa jaksoissa. Mutta omasta mielestä siis Harry Potter 1-3 elokuvat on kaikkein parhaita. Eritoten ykkönen ja kolmonen. Ja Harry Potter 2 on sitten tuota, no mä ehkä teen sillä tavalla, että mä puhun niistä elokuvista myöhemmin, sitten kun päästään, niin joten nyt voi olla ehkä hyvä aika puhua tästä Viisasten kivestä, koska tää on tosiaan nyt tää ensimmäinen Harry Potter-elokuva, jota pelaamme tällä hetkellä. Ja just niinku tässä näitä kaikki tämmöiset pienet jutut, että vaikka kun penkkiä lyö, niin se lähtee itsestään pomppimaan. Nää on just semmosia, mitä mulle tulee aina mieleen, kun mä ajattelen Harry Potter-maailmaa. Ja sitten se, että täällä on just näitä eri hahmoja pulassa ja näitä pystyy pelastamaan ja kaikkea vastaavaa. Ja tosiaan, ennen kuin joku kysyy kommenttikentässä, mä taisin tuosta 100%-aamisesta puhuakin, niin mie en tiedä, tuunko pelaamaan tätä peliä 100%-aisesti. Tavallaan voisin pelata, mutta sitten toisaalta en ole varma. Tää Harry Potter on kuitenkin, siis tää on itse asiassa yllättävän laaja peli, ja tässä on tosi paljon sisältöä, varsinkin jos lähtee 100%-aisesti pelaamaan. Mutta just siis, niin kuin mä oon paljon puhunutkin näistä, että pystyy tuota, niin kuin tuommoinenkin taikasauvaavulla pystytään jäätelökärry avaamaan, ja sitten tuo pilvi räjähtää pois, kun me tehdään tietynlainen tämmönen seos. Ja sitten tuota, tässä on myös hauskaa, että on olemassa tämmöisiä vahvoja hahmoja, että esimerkiksi Hagrid pystyy vetämään näitä kaikkia ipuja ja muuta vastaavaa, ja perus Harry ei sitten pysty tekemään mitään. Tässä välissähän täällä Harrylla ei tietenkään ollut vielä mitään taikasauvoja tai vastaavia. Ja siis se, mikä tässä pelissä toki on niin pikkusen huono puoli, niin jos Harry Potter-universumiin ei ole perehtynyt yhtään, niin sitten on aivan takuu varmasti hukassa, niin kuin esimerkiksi missä ollaan nytkin. Mä en aivan niinku mitään, mä nyt en kaikista itsestäänselvimpiä asioita ja joka ikistä pikku yksityiskohtaa jaksa alkaa selittämään, koska mä varmaan sanoisin ennen pitkään jotain väärinkin, koska siitä on siis oikeasti, siitä on pitkä aika, kun mä oon lukenut ne kirjat. Ja mä mietinkin tässä nyt just, että samalla kun tätä läpipeluuta tässä alkaa edistämään, niin mä voisin oikeasti ottaa tehtäväkseni lukea myös ne Harry Potter-kirjat niinku uudestaan, koska siitä on oikeasti pitkä aika. Mä siis samalla tavalla, kun mä sanoin, että mä oon kattonut sitä ekaa Harry Potter-elokuvaa useammasti, niin sitä ekaa kirjaa mä oon lukenut kans useamman kerran. Mä oon lukenut sen läpi asti enemmän kuin kerran, en ihan tarkkaan muista, mutta sanoisin, että 2 tai 3 kertaa jopa. Että tää eka näistä elokuvista on mulle ehdottomasti kaikkein tutuin. Mut sitten ironista on kuitenkin se, että tässä pelissä mä muistan ehkä kaikkein vähiten tästä ekasta episodista. Jos nyt ei tosiaan sitten lasketa sitä Harry Potter 5-7, koska nämä Lego Harry Potter-pelithän jakautuu siis sillä tavalla, että kun Harry Potter-kirjoja on yhteensä 7 kappaletta,
niin tuota, näitä tavallaan niin kuin Lego Harry Potter-pelejä, tai näitä episodeja. Tässä Lego Harry Potter-peleissä on käyty jokainen niistä 7 episodista lävitte, mutta tämä ensimmäinen Lego Harry Potter 1-4, jota mä pelaan nyt, niin tämä sisältää ainoastaan ekat 4 peliä, ja sitten se Lego Harry Potter 5-7 sisältää toki nimensä mukaisesti ne 5, 6 ja 7. Että se on sitten eri kerran homma, mutta nyt mä oon tosi kova mun pelailussa tuota aina niin kuin ennakoimaan kaikkea, että mitä seuraavaksi tulee tapahtumaan ja mitä sitten voisi tehdä, mutta ehkä mä yritän keskittyä niin kuin nyt tähän peruspeliin, koska tää on kyllä ihana. Meillä on tosiaan tällä hetkellä Irvetassa, mikä tämän paikan nimi on, tai joku Gringottskohan tää on in English. Irveta on muuten ehkä kauhean mahdollinen suomi, jos mä oon niin kuin vihannut sitä aina ylitte kaiken, ja mun mielestä tää tuota, olikohan nämä maahisia, jotka meitä täällä palvelee? Tämän kaverin nimi on muistaakseni Lujahaka. En tiedä, mitä se on englanniksi, koska mä oon lukenut ne kirjat suomeksi ja mä oon katsonut niitä tuota elokuviakin aina suomenkielisillä tekstityksillä, niin mä en muista kunnolla tai tiedä edes, mikä näiden kaikkien hahmojen englanninkielinen nimi on, mutta tää on kyllä. Varsinkin siis Harry Potterissa on ihan kauheat suomennokset osittain. Mun mielestä tämän pelin paikat toimii paljon paremmin englanniksi, ja mä yritän opetellakin näitä tuota englanniksi, ja tässä taas nähdään tätä loistavaa Harry Potter huumoria, tai ei Harry Potter, vaan Lego-pelien perinteistä huumoria, että täällä heitä, nythän me päästään näkemään Griphook, eli Lujahaka. Okei, Lujahaka on kyllä niin koominen nimi, että mä kutun tätä varmaan sillä nimellä, mutta oikeastihan nämä on siis tekemässä jotain niinku huipputärkeitä asiakirjoja, niin sitten tietysti, koska kyseessä on Lego-peli, niin eihän tuo nyt mitään asiakirjoja ollut tekemässä, vaan piirtämässä jotain maisemaa. Ja tosiaan tässä kanssa nähdään, että niinku, tässä on useammanlaisia hahmoja. On noita perusvelhoja, niin kuin vaikka Hagrid, ja sitten on tietenkin, okei, Hagrid ei välttämättä mene edes semmoiseen perusvelho-luokitukseen, mutta tässä just lukee aina, että tällä on vaikka tämmöinen turva-avain, ja Hagrid on very, very strong, todella vahva hahmo. Pahoittelut siis. Mun englannin lausuminen on ihan kamalaa, ja te tuutte varmaan huomaamaan sen tämän läpipelun aikana. Voitte viisastella sen, viisasten kivi, niin voitte viisastella menemään sillä tuota kommenttikentän puolella, mutta tosiaan, jos vaan on siis mitä tahansa, jos teillä on kommentoitavaa, joku asia, josta tahotte, että mä puhun tässä läpipeluun aikana ja mieluusti on vaikka seuraavassa jaksossa, tai mitä ikinä, siis kommentit mun videoissa on aina semmosia, että jos laitatte kommentin, niin tuota mä sitten myös vastaan siihen. Ja jos ette ole aiemmin kattoneet mun videoita, niin tosiaan toimii sillä tavalla, että mä aina siis, jo nyt kun tää on ykkösjakso, niin mä kakkosjaksossa luen sitten tämän ykkösjakson kommentit läpi, kaikki mitä kerkeän. Ja mikäli kommentti ei pääse videolle, niin mä vähintään vastaan siihen. Mutta joo, kyllä te tiedätte, miten tää homma toimii, ootte varmaan YouTubea aiemminkin kattaneet, mutta tuota, me ollaan tosiaan tällä hetkellä Irvetassa, kuten tuossa aiemmin sanoinkin, ja meillä on tarkoitus, että me haetaan Harrylle rahaa, ja sitten me ollaan tuota, Hagrid on hakemassa jotain tosi salaista toimitusta. Ja siis just nämä tuota liikkuvat taulut on ehkä Harry Potterin yksi suurimmista tunnusmerkeistä, ja itse jo niissä elokuvissa oli tosi upea nähdä oikeasti, että taulut liikkuu, mutta mun mielestä ne on tässä Lego-pelissäkin tosi vaikuttava, vaikka pelissä se nyt on huomattavasti helpompaa tehdä kuin elokuvissa. Ja nyt sitten tää tuota perinteinen Irvetan mennään käymään näissä hallveissa. Tää on melkomoinen tää ajelu. Ja siinä tuota, leikka ykkösen Harry Potter ja viisasten kivestähän tähän liittyy semmoinen ihan karmea minipeli. Mä siis tosiaan, se Lego Harry Potter, ei mikään Lego Harry Potter, kun Harry Potter ja viisasten kivi leikka ykköselle, niin se on kyllä kans semmoinen peli, että pitäisi joskus päästä kokeilemaan. Laittakaa muuten kommentteihin, jos olette pelanneet sitä ja jos teillä on siitä jotain lapsuuden muistoja. Mutta tosiaan, Harryhän on niinku, ja siis sekin mikä mun mielestä näissä niinku, elokuvissa, mä oon ollut pikkasen kipeänä tässä tämän viikon aikana, joten jos mun kommentointi on hyvin epäselvä, niin antakaa se anteeksi vielä tämän kerran. Mä vasta parantelen tässä itekin, niin on mahdollista, että ajatukset ei ole ehkä ihan niin selkeitä kuin pystyisi olemaan. Mutta niin tosiaan siis, Harryhän on tietämättään tosi rikas, koska hänellä oli tommoset mahtavan velhosuvun vanhemmat, ja Harry on sitten kuitenkin elänyt tommosten jästien. Sekin on muuten kyllä ihan kauhea sana. Ja on varmaan tullut pelkästään näiden Harry Potter-suomennosta ansiosta suomen kielen se sana jästi. Mutta Harry on kuitenkin elänyt heidän niin kuin kasvatuksessaan. Ja mitä ne on? Vernon ja Betania vai mikä se sen Harryn uuden äidin nimi on? Mä en muista mikä sen kaverin nimi on, mutta nehän on tosi niin kuin, taikavastaisia. Että ei hyväksy minkäänlaista taikuutta. Niin Harry on koko pienen lapsuutensa elänyt sitten täysin tietämättömänä tästä kaikesta. Ja nyt sitten kun tätä ollaan valmistelemassa tänne Tylypahkakouluun, johon me päästään todennäköisesti jo tämän jakson loppupuolella, niin Harryhän on aivan hukassa. Ja se on mun mielestä niinku, siis
Harry Potter ja viisasten kivi, siinä on ehkä kaikkein eniten sitä tavallaan maagisuuden tunnetta. Ja siinä kirjassa se tunnelma luodaan nimenomaan sille, että Harry on aivan yhtä hukassa kuin lukija. Koska siis, tätä itse asiassa samaa, jos mä joskus pelaan Lego Hobbitin, mikä on mun kanavalla ollut semmonen meemi, saa nähdä, mutta tosiaan siis, näissä, tässä Harry Potter ja viisasten kivessä toimii just kaikkein parhaiten se, että kun lukija tavallaan asettuu heti siihen Harryn rooliin, ja Harry on aivan hukassa kaikesta, niin samalla tavalla lukijakin on hukassa kaikesta. Ja sitten sitä mukaan, kun Harry oppii asioista, niin myös lukija oppii. Mun mielestä se välittyy siinä kirjassa se sama, tai se tunne kaikkein parhaiten. Elokuvissa sitten tietenkin pystytään vielä niin kuin konkreettisemmin näyttämään tätä fantasiamaailmaa, mikä on hienoa. Täällä on joku maahisten bileet, eipä kurkatakaan sinne holviin. Hyöpin muuten vettä tässä samalla, ja täällä on nyt semmoinen mystinen paketti. Mitähän sillä mahtaa olla, ja Hagrid tietenkin laittaa sen tuttuun tapaan partansa alle. Tuo loistava toi Hagridin parta. Ja nyt me päästään sitten tosiaan hommaamaan Harrylle nämä kaikki tarvittavat koulutarvikkeet, koska kun mennään tylypahkaan, niin ei tietenkään osteta lukioläppäriä ja perus matematiikan kirjoja, vaan täällä ostetaan taikasauva ja 100 000 erilaista liemipataa ja hattuja ja koulupukuja ja miten näitä kaikkia on. Nyt me ollaan testaamassa erilaisia taikasauvoja, koska Harry Potterissahan on myös semmoinen niinku, elementti, että niinku, käyttäjä ei valitse taikasauvaa, vaan taikasauva valitsee käyttäjän. En yhtään muista, mikä tämän kaupanpitäjän nimi on, mutta tämä on myös tiivistetty tosi mukavasti, koska siinä elokuvassa mun mielestä se on kunnon komeettinen tai koominen kohtaus, kun tosiaan Harry testaa jotain yli 10 eri taikasauvasta, ne vaan räjäyttää koko kaupan rikki, ja sitten se löytyy lopulta se oikea. Siinä me saatiin hattu, ja sitten me saatiin tämä tuttu Hedwig-pöllö. Hagrid oli käynyt se hommaamassa meille. Ja hei, siitä saatiin ensimmäinen taso lävitte. Tosiaan katsotaan nyt, mä en tuu varmaan katsomaan joka kerta tätä tavallaan loppuanimaatiota, mutta tämäkin on tehty tosi hienosti, että siinä aina näytetään, koska siis jokaisesta tasostahan pystyy keräämään tuon tupaa tunnuksen. Mä en tiedä, mikä sen varsinainen nimi on, antakaa anteeksi. Mä yritän myös selvittää tätä terminologiaa tuohon seuraavaan jaksoon, niin mua ei tarvi olla aivan niin hukassa, mutta tosiaan tästä saadaan nyt, tai näytetään aina, että saadaanko me pelastettua tää oppilas, joka on aina vaaratilanteessa ja kaikkea vastaavaa. Mä tykkään siis, jos mä pelaan itteksen, niin mä en yleensä ikinä skippaile näitä, koska mä tykkään tosi paljon siitä, että pääsee näkemään nämä animaatiot. Näihin on kuitenkin selkeästi nähty vaivaa. Ja joo, siinä oli ensimmäinen taso, joten lähdetäänpä sitten jatkamaan tarinaa. Tosiaan läpipeluun tahdituksesta sen verran, että mä tuun varmaan menemään sillä niinku yksi jakso per video. Mitä mä selitän? Yksi taso per video tahilla. Ja sitten tietenkin kaikki loppukatsiinit katsellaan aina, niin ei sitten jätetä. Ei jätetä kesken näitä. Ja nyt me ollaan täällä juna-asemalla. Tää juna-asemahan on sanokaa nyt minkä. Siis tällä juna-asemalla on joku ihan oikea nimi, ja tää juna-asema on ihan oikea paikka. Mun aivot löi tyhjää, se varmaan nähdään tässä kohta, että mikä tämän paikan nimi on. Ja tää oli kans siis tosi maaginen kohtaus. Siinä itse kirjassa me päästiin tänne siis toivottavasti se juna-aseman nimi lukee tässä, koska mua häiritti, että mä en muista sitä. Jos sitä ei lue, niin joku fiksumpi selventää sen. Ja voi ei, Harryn lasit meni rikki. Ja tässä on kans muuten tosi tehokkaasti saatu esiteltyä nää tän pelin niinku, tai tän Harry Potter-sarjan päähenkilö, että tässä on Harryn kaveri Ron ja Hermione, jotka ei tietenkään vielä tunne toisiansa tässä välissä. Okei, siis sitä juna-aseman nimeä ei sanottu tuossa, joten nyt sitten joku kertoo siellä kommentissa, että mikä hitto tuon juna-aseman nimi on, mutta siis se on ihan oikea paikka. Ja tuo siis, miten Harry menee tuon seinän läpi ja pääsee laiturille 9.34. tai 9.34. Ja siis tässä on muuten tämä kohtaus. Tämä oli minun mielestä kirjassa aivan ihanasti kirjoitettu. Tuo on tehty elokuvassa tosi hyvin, kun tuo tylypahkan linna näytetään ekaa kertaa, ja se on tässä pelissäkin tosi vaikuttava kohtaus. Se on vaan aika mitättömän lyhyt, mutta se on silti siis yksi mun lempparikohtauksista. Ja tästä me saadaan lajitteluhattu, koska tylypahkassahan on tämmönen perinne, että jokainen oppilas jaetaan tommosen ihmehatun perusteella tupaan. Ja sitten eri tuvat on, tai tässäkin on taas tosi niin kuin, mikäli tahdotaan, että koulussa ei vain ole syrjintää, niin on varmasti kaikista fiksuin idea, että jaetaan oppilaat luonteenpiirteiden perusteella eri tupiin. Homma. Mutta joo, tosiaan näitä Harry Potterin tupia on rohkelikko, tuo vihreä on, ja se on Snape, niin, ja se on suomeksi luihuinenhan, se on sitten on korpin kynsi, ja tuo keltainen oli yli korpin
mikä sitsi se oli. Nämäkin täytyy kertoa. Siis huomaatte, että siitä on oikeasti pitkä aika, kun mä oon viimeksi niin kuin oikeastaan millään tavalla tutustunut tähän Harry Potter-universumiin. Eiku Puuskupuhhan se on. Puuskupuh on keltainen, Korpinkynsi on sininen, siellä on kaikkia älykköjä. Luihuiseen menee aina kaikki pahat, se on se vihreä ja rohkelikkoon menee tämän. Ruhkeat tyypit. Mutta joo, hei, video on melkein 20 minuuttia pitkä, en tiedä paljonko se teille on, mutta lopetellaan tämä jakso tässä välissä tähän. Kiitos erittäin paljon kaikille, että aloitte seuraamaan tätä Lego Harry Potter 1-4 läpipeluuta. Mennään tulevien videoiden ja striimeen parissa, mutta mikäli piditte tästä videosta, niin muistakaa painaa videolle tykkäys, laittakaa kanava tilaukseen, jos tykkäätte mun kanavan sisällöstä ja jakakaa kaverille, mikäli hekin voisivat olla kiinnostuneita. Mutta joo, tosiaan, eikä tässä muuta, pidemmittä puheitta, ensi jaksoon se olisi mun puolesta vaan, että morjee! Thanks.